Huomenta ja tervetuloa meikäläisen kanavalle. Ja meillä on täällä ollut kuulemma yöllä tihutyö. Neiti kattoo välittömästi poispäin. No niin, tää käynyt syömässä mun kesäkukkia niin. Hienosti jo järsitty paloiksi noin kukat ja lehdet. No, tomaatit on sentään saanut olla rauhassa. Me laitettiin viime viikonloppuna nää vähän isompaa astiaa, niin saavat siellä nyt sitten kasvaa, mutta täytyy noita kesäkukkia varmaan kylvää pikkusen lisää. Elikkä siellä meillä on tomaattia ja sit niitä meidän päärynä meloneita. Tuolla epäonninen kiinaruusu viljellä, mä en tiedä tuleeko siitä ikinä mitään. Ja täällä sit meillä on lisää vesmelonia ja tuolla ne on ne muutama meidän kultameloni. Hunajameloni sitten, mitkä. Tosiaan niin täytyy keksiä joku systeemi, millä nämä apinat pidetään tällä pois täältä meidän kasvihuoneesta. Noin niinku ylipäätään. Tän aamupala mä otin tota mansikkajogurttia, semmoista sokeritonta luontojuttuja. Ja sitten mä otan tota Kelloggsin kookos cashew-mysliä. Tää on hyvä. Tässä on taas päässyt tänne työmaalle. Laittais mulle tota noin niin toi. Toi mikrofoni päälle. Joo, mä tossa julkaisin yhden video äsken Lidukan maallostelineestä. Ja nyt sitten pitäisi ihan oikeasti siirryttää tehdä töitäkin. Mulla tulee tossa 20 minuutin päästä asiakas. Niin. Pistetään vähän vermeitä silleen niin siistimmin ja kondikseen. Että on itse asiassa ihan hyvä, tänään on nyt tässä, niin mun tulee vähän useammin näitä sitten järjesteltyä ja laitettua kuntoon, niin ei huono valinta ollenkaan. Ja sit mun tekis mieli kauheasti tehdä vähän järkkäysjuttuja tuolla takahuoneessa. Et tänäänhän on itse asiassa sellainen päivä, että mulla ei tule lämmintä vettä niin kuin ollenkaan ennen iltaa. Niin tota, mulla nyt tässä ei sitten päiväseltään kauheasti ole asiakkaita, että mulla oli yksi permanentti alun perin, mutta mä sit siirsin sen ihan, että saadaan sitten pestä lämpösellä hänen tukkaa, ettei palella. Ja mitäpä muuta tässä nyt, on toi tyhjä. No toi on melkein tyhjä, ei ihan. Mulla tulee tänäänkin suihkurusketusasiakas, niin katsotaan saanko mä tän jotenkin järkevästi tänne piiloteltua. Nanu pääsee nyt kuivamaan. Otamme siitä pyyhärentuja. Ei muuta kuin siivous. Tarvitsisi itse asiassa tehdä sellainen jälleen kerran kunnon siivous. Aika hyvin toi Roomba onneksi pitää niinku suurin piirtein siistinä, mutta kyllä täällä tekemistä olisi. Tässä on muuten melkoinen. Onko mun mikki päällä? No niin, mikki on päällä. Aikamoinen homma, kuulkaa. Silputan nämä kaikki paperit. Mä oon ekaa kansiota vasta päässyt tässä niinku kohta silleen, että tää on tehty. Kun nää täytyy syöttää tänne sille aika niin tarkasti, ettei me hommat sekaisin niin sanotusti ja härveli tukkoon. Et mulla on tässä nyt 1,5 tuntia aikaa. Tämän paperisirkuksen kanssa. Et mun tekis itse asiassa mieli tähän opalille video, mut mä en oikein tiedä, mikä se olisi. Jännää. Alrighty, se kansiollinen oli siinä. Montakohan näitä kansioita vielä on? Ai 3.
Ihan tässä kukkaa homma, kun näitä yksitellen tänne laitteeseen syöttelee, mutta parempi se on tuhota nää kunnolla kuin se, että nää päätyy sitten väärin käsin. Tosi en mä tiedä, mitä sitä nyt mahtaisi joku hyötyä, mutta no onpahan nyt kumminkin tihustettuna ihan sitten asianmukaisesti nämä. Heitin kahvin keittimen päälle. Otetaan vähän tämmöstä välipalaa vatukkaa tässä nyt sitten. Asiakkaan pitäisi tulla 45 minuutin päästä. On hyvin aikaa. Mä oon jotenkin kriisiytynyt tämän tukkarin kanssa nyt, mä en oikein tiedä mitä mä tälle tekisin. Tai siis mun tekisi mielellä ottaa tähän rastat. Nää on liian pitkät nää mun sivukki. Oi porra. En tykkää mun pörrosta. No hei, ei ole ensimmäinen eikä viimeinen kerta, kun meikäläinen on kriisiytynyt tukkaskas. En mä oikein tiedä, mitä mä teen takatukalle. Annatko se olla? Meidänkö mä kaikki pois vai mitä mä teen? Sit kun mulla on 1000 tilaajaa, niin mä teen kaikki pois, mä lupaan. Toivottavasti se on ennen kesää, niin mä tarkennan tän päälle kanssa. Mutta laitetaan täältä Living Proofin Full Dry Wall Plastia tällä kertaa. Eli tää on tämmönen tuote. Tää pitää hörskyttää joka kerta, kun tätä suhauttaa. Tää tuoksuu hyvältä. Tää on koetan saada tämän tukevasti. Tottelemaan. Tää on kyllä niin likainenkin, että mä oon niin hirveen laiska, tiedättekö, tän pääni kanssa. Et mulla on ihan tukka, että mun ei tarvi miettiä sitä. Niin varmasti mä sitten heitän ne rastakkeet taas tänne. Vältyn täältä laittamisongelmalta. Tässä kiesihommassa tää toimii hyvin, tää takapiiska täällä, mutta kiesi lakkaa päällä. Tässä on kanssa aivan ihana tuoksu, tää 11 Australian Give Me Holly. Noin. Pitäköhän mun opalille tehdä semmonen raastan ekovideo. Saisi aloitettua ne rastat. Mä teen semmoista tässä. Otan kahvia ja rupeen pyrkäämään. Kun tässä on tää mun rastakarva, niin olis aika kiva. Et käykää sit sieltä opalin kanavalta kattoo. No nyt on video kuvailtu opaalille ja niin, mä julkaisen kun mä kerkeen. Ja nyt mä onnistuin saamaan tän karvani jotenkin täällä solomuun. Miten tää nyt on solomussa? Ajattelin, että mä yhden kerkeisin tässä vielä. Tässä on vielä väkästää ennen kun mun seuraava asiakas tulee. No niin, jossakin mulla oli se. No niin. Siis se kukku. Se on käsittämätöntä, miten nopeasti mä onnistun niinku, tiedättekö, hukkaamaan tavaroita. Onko mulla vähän liikaa vauhtia päällä? Silleen niinku ippas. Ootteko sitä hyviä hukkaamaan esineitä? Siis musta tuntuu, että mä oon niinku sellainen, että
2 sekuntia sun kädessä se asia ja sit se niinku... Se vaan häipyy jonnekin. Se voisi olla nyt tämän se 3-päiväinen koukku paljon parempi tähän hommaan, mutta... Kohta mulla loppuu mun tää tilakin muistikortilta. No, niinhän se meikäläisen videokamera. Sitten otti ja lopetti toiminnasta, eli niin siinähän meni nyt sitten muisti. Muisti loppuun siinä kamerassa. Mutta oikein paljon kiitoksia sulle, kun kattelit mun videon, ja ota ihmeessä taas Amazonia tilauksen, ellei ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Moi!